ensimmäinen Riksgrätsenin reissu oli kyllä ikimuistona, että muistan edelleen kuin eilisen päivän sen jännitykseen innon, kun sinne pääsi lähtemään ja kun sinne pääsi, että mikä sillä odottaa. En ollut koskaan käynyt vastaavassa paikassa ja täällä Savonmaalla ajanut ja meillä on vähän nihkeät talvet ja lunta ja kuullut kaikkea siellä ja nähnyt kuvia ja videoita, mutta tietenkään sitä todellisuutta ei yhtään osannut sanoa, minkälaista siellä on. Ja sitä ennen kuin mentiin perille, niin sitähän luultiin jo 300 kilsaa ennen kuin oltiin Riksulla, että sitä ollaan perillä, kun tuolta alkomaisemat näyttää siltä, mutta ennen kuin mentiin, miekin oli istuin Jeren kyytissä, niin Jere oli niin mielissä, että ei ajamista mennä enää tulla mitään. Kyllä reissusta jäi semmoinen kokonaisuutena aika mieletön fiilis, että se viimeinen päivä etenkin, kun oli niin paljon lämmintä, että tuntui, että pitää jo ilman paitaa teille. Kyllä se oli semmoinen, että sinne haluaa ainakin takaisin, että pääsee ajatelle. No muutaman kerran päässyt käymään aiemminkin Riksulaan, niin nyt tuli sitten taas mahdollisuus vielä kesäkuuselta. Aiemmista reissusta poiketen, niin tiesin, että tulee näkemään tämmöisiä hyppyjä muilta kuskilta, mitä ei ole ikinä ennen nähnyt. Maisemat oli jo entuudestaan tiedossa, mutta tuolla mukava niitäkin oli päästä katselemaan. Mulla oli eka reissu tuonne Ruotsin tuntureille 2007 ja sen jälkeen on käynyt siellä joka vuosi paria poikkeusta lukuottamatta 1-2 reissua. Syy miksi sinne on tullut lähettää on se, että Ruotsin lainsäädäntö mahdollistaa sen vapaan kelkkailun. Se on tosi harmillista, että Suomessa freeride-hommaa ei pysty valtionmaille juurikaan harrastamaan, että aika paljon suomalaiset vie rahaa sinne Ruotsiin, siellä se on mahdollista. Oikeastaan ootin koko reissusta sitä, että siellä ajellaan tosi paljon ja että on lunta joka paikassa, mutta kyllähän se on aika paljon sitä, että välillä kierrellään kiviä ja sitten kun löytyy hienot paikat, niin lapioidaan ja tehdään hyppyröitä, mistä päästään hyppimään ja syyään ja otetaan aurinkoa ja nautitaan keleistä ja sitten kun on hieno ilma, niin päästään vetämään ne hypyt ja sitten se päivä aina siinä ja seuraavana päivänä etetään uudet paikat, missä päästään hyppimään. Siistintä, mitä minusta Riksulla voi tehdä, on nuo hyppyrit. Ja itse tykkään varsinkin semmoista hyppyreistä, missä se inran on vähän sillä haastava. Kaikista siistein on semmoinen sen verran lyhyt inran, niin että pitää ihan kaasu pois ajaa siihen hyppyri. Niin siitä sitten, kun semmoinen kun onnistuu, niin se fiilis on kyllä aivan mahtava. Eka isoista hyppyreistä on aina aika ankeat, se jännittää ja pelottaa jonkun verran. Mutta aina pitää harkita se mahdollisimman pitkälle etukäteen, että mitä voi tapahtua ja vähän miettiä, minkälaisia riskejä on. Ja sitten kun tuntuu, että kaikki on käyty läpi, niin pitää vain lopettaa turhaan miettiminen ja keskittyä pelkästään siihen, että ajaa sopivaa vauhtia siihen hyppyriin. Kaikista siisteimmät on yleensä toka ja kolmas hyppy. Niin saa yleensä vielä sellainen sopivasti jännitystä mukana. Se ei se pitkä aika ole se ilmalento, mutta siinä silti se ei enää jännitä niin pahasti, niin sinne kerkeä havainnoimaan niin aika paljon ympärille ja sinne tulee semmoinen siisti lentämisen tunne. Se oli kyllä just se mahtavin fiilis, mitä noissa hommissa saa, kun jännittää aika kovasti, mutta sitten kuitenkin toisaalta luotto siihen, että mitä tekee, tulee kannata hirveästi kuitenkaan alkaa ihan älyttömän hurimpia juttuja tehdä, jos niitä ei ole tottunut tekemään. Ja yleensä ollaan pidetty järkin mukaan aika hyvin siinä hommassa, että siltä on vähän vaikea kuskata kelkanraatoja takaisin tien varten. Tai jos joku loukkaa itsensä, niin apu ei ole ihan lähellä, niin
sen takia siellä kyllä kannattaa sellainen ajella järkevästi ja mieluummin harjoitella ainakin perusteet jossakin vaikka crossin rallilla. Että siinä semmoinen pieni joki kulkee yli ja sulamisvesijoki ja ajatellaan, että hypätään siitä yli ja mennään sitten siitä sitten sille isolle hypylle, niin saadaan paremmin vauhtia. No siinä sitten vielä nälkä kasvoi sen verran syödessä, että haluttiin kuvata, että kaveri ajaa kelkalla alta ja tuonne hyppää päältä ja siinä pitkää tikkua vedettiin, niin riksahan se joutui sinne rypemään ja itse sitten sain kunnia hypätä yli. Tosi tärkeää, että on hyvät eväät mukana ja pääsee sitten sillä hienossa maisemissa kokkailemaan. Kelkalla vaihtuu maisema, niin tiuhan tahti tarvittaisiin. Pääsee semmoisiin paikkoihin, mihin ei kyllä ilmankä leikkaa tulisi varmana viikkoja. Muutama sekä päivä näkee niin laajaa alueen, että sitä ei kyllä ilmankä leikkaa olisi mahdollista nähdä. Yksi iso asia, mikä siellä itsellä viettää, on se luonto ja se, ne maisemat. Minusta sitä luontoa siellä kannattaa sinun kunnioittaa, että se on kuitenkin aika mahtavaa, että siellä vielä saa ajella tuolla roppaasta. Niin paras konsti, miten saadaan pidettyäkin ne alueet tuommoisena vapaankelkkailualueena on se, että sinne ei kukaan jättäisi roskeja sinne luontoon ja ei ajettaisi jälkeä sammalikoihin. Itselle siinä oli sellainen tosi spesiaali homma, että saatiin Lynxin ja Skidon pitkiä vuoristokelkkoja uusia malleja sinne testiin. Ja en ollut koskaan sellaisellakaan ajanut pitkillä 850 kelkoilla niin hyvä ajaa, kun ne vie kuitenkin aika tosi vähän polttoainetta ja muuta, niin niillä pääsi pitkän reissun tekemään. Ja kyllä ne niin kuin lumihuiput ja ne vuoret tekee itselle aika samanlaisen fiiliksen kuin mitä joskus alpeilla käynyt, että se vaan, sitä vaan haukkoo henkeä jatkuvasti ja toteen, ettei voi olla niin hienon näköistä. Että no, hyviä maisemia oikeastaan, se oli se mitä eniten otti, mutta hyviä maisemia ja niitä hyppypaikkoja, kun oli aina nähnyt, että isot paikat hyppii siellä, sitä oikeastaan eniten. Itse en ole ajanut oikeastaan ollenkaan, mulla on niin vähän kelkkailutaustaa muutenkin, että se no oikeastaan muutama kerta, mitä on päässyt ajamaan tuolla Ummella, mutta nekin on niin kuin rossipelillä, että pitkällä kelkällä ei ole oikeastaan juuri yhtään ajokokemusta. Oli kyllä huippukelekkoja, että kyllä niillä, ne on tehty sinne olosuhteisiin. Itselle niin selkisi aika hyvin se tavallaan vuorikelkkojen ja crossikelkkojen erot, että ne on ajanut koko ikäni oikeastaan pelkästään crossia ja tottunut siihen tosi jämäkkään ja kelkkaan ja aggressiiviseen ohjaukseen ja kaikkeen muuhun. Ja sitten taas nämä vuoristokelkat, niin ne on kapeita ja ne on aika paljon pehmeämpi alustaisia ja semmoisia kevyempiä käännettäviä ja kaikkea muuta, ja alkuun sitä tuntuu, voiko näillä ajaakaan, mutta sitten kun siihen hommaan pääsi sisään, niin sitä älyi, että ne on niin helppo viiä viistorinteitä ja kaikkea muuta, kun ne on siihen hommaan tarkoitettu toisin kuin RS. RS:n hyviä puolia on tietysti se, että se
se on niin älyttömän vahva rakenteinen ja muuta, että se ja tosi kovat iskarit tietenkin snowcrossin käytössä, niin sillä kestää hypätä tosi hyvin, mutta ei se muuten ajo-ominaisuudelta ainakaan mitenkään niin kuin mukavuuspainotteinen ole. Että RS:llä on vähän rasittava ajella tuolla vuorilla, kun yleensä on ollut vähän lämpöongelmia ja pikkutankilla ei pääse kovin kauas ja sitten joutuu kanisterattomassa pärkkäilemaan, mutta kyllä se sitten, jos on porukassa mukana aina pitkiä kelaa sitten linkkulaukkuja ja linkkukamia, niin sillä onkin onnistunut, mutta mukavinta on sillä, että ajelee noilla sivilikelekalla fiilistelyajot ja käy kattelee maisemia ja paikkoja ja RS:llä käy sitten tekemisen niin kyllä. Kyllä itsellä reissusta jää ainakin eniten se harmittamaan, kun ei ollut omaa kisakelekkaa RS:ää mukaan. Kyllä nuo kumpisen kelekat niin on enemmän kumpiselle, että ei niillä oikein pysty kautta kehtaa hyppiä samanlaisia loikkia, mitä noilla kisakelekalla. No joo, tosiaan kun tämä maailmantilanne on mikä on ja oli sillä hetkellä, että mehän tehtiin semmoinen ratkaisu, että Suomessa tankattiin ja ostettiin kaikki ruuat mukaan ja yritettiin välttää kaikki mahdolliset ihmiskontaktit siellä, että nukuttiin asuntoautossa ja syötiin omillaan ja oltiin koko aika niin kuin omana leirinä, että vähennettiin. Ei oikeastaan tullut ihmiskontakteja reissussa ollenkaan, että se oli siinäkin mielessä turvallinen reissu. Mukava päästä kyllä kokeilemaan tuommoisen ihan huippukeleikkaa, tuommoisia uusia. Harvoin on mahdollisuutta päästä ajelleen tuollaisilla viimeisen päälle uusilla keleikoilla. Huikea päätös sitten sille reissulle ja kaikin puolin ehinä selvittiin, ei mitään kalustotappioita eikä pienintäkään loukkaantumiseen eikä muuten. Oli kyllä onnistuneen riksun reissu, mitä sä itse ollut mukana. Kelit oli joka päivä aivan järkyttävän hyvä, että aurinko paistui. Ja ainoa ongelma oli se, että menisi vähän ihokärvähtää, kun ei tajunnut kuinka lumi vielä voimistaa sitä aurinkoa.